Moikka, tervetuloa kanavalle. Tänään lähdetään pelaamaan yhtä mun lempipeleistä Robloxissa, se on Emergency Response Liberty County. Ja täällä on menossa poliisiviikko 2022, ja mä lähden suorittaa tätä nimittäin. Täällä on tällainen badge-hantti, ja mua kiinnostaa tää kovasti, eli täällä on ohjeet, mitä pitää tehdä. Pitää löytää siis mapista 10 badgeä, ja siitä saa sitten itsellensä palkinnon. Ja näköjään siitä donataan myöskin tommoseen hyvän tekeväisyyteen. Joten kuulostaa erittäin hyvältä. Lähde ihmeessä mun mukaan katsomaan, löydänkö mä kaikki badget. Ja tässä on nyt badge hunt. Ne on siis piilotettu tänne randomisti pitkin mappia, mun pitäisi ne löytää. Ja sä voit tehdä tän siviilinä, poliisina tai sheriffinä. Jotenka mä lähden nyt tekemään tätä ihan siviilinä ja mä pistin itselleni tällaset feikkipoliisivaatteet. Mä ajattelin, että nää olis tosi hyvät tähän näin. Mut hei, mä voin saada täältä näin itselleni vinkin ja otetaan tosta Get Hint. Katsotaan, mitä se kertoo meille. Elikkä tän voi saada 20 minsan välein tän vinkin. Eli tossa olisi nyt badge tällä alueella. Mä oon just siinä kohdassa itse asiassa. Lähetään kattoo. Siellä se näkyy jo. Ensimmäinen. Tää löytyy suht helposti. Elikkä tollasia pitäisi kerätä. Katsotaas tossa siis. Ja siitä sitten kleimataan vaan. Jatketaan matkaa. Ja tää badge huntti on siis voimassa tässä enää ihan hetken aikaa. Mä voisin veikkaa, että vaan tän lauantain enää, koska tää poliisiviikko oli 15-20. päivä. Mä näen jo tuo badgen, se on tuo voimalaitoksen välissä. Tässä on kyllä vähän aikaa ajella ympyrää tällä autolla, ei niitä ihan heti löydy. Ne spavnaa niin kuin mihin sattuu paikkoihin. Ne ei ole siis samoissa paikoissa pelaajilla, vaan ne on aina vissiin eri paikoissa käsittääkseni. Siitä löytyy. Mä oon tosi vakuuttavan näköinen näissä vaatteissa. Nää oli alunperin hankittu tonne Bloxburgiin, mutta Okei, täältä löytyy seuraava. Mä ajoin tän ohi itse asiassa. Mä näin sen sit jälkikäteen, oli pakko tulla takaspäin. Noni, mahtavaa. Mä arvasin, että tässä käy ehkä jossain kohdassa tälleen. Nyt toi tyyppi pysäyttää mut. Okei. Jerry. Okei, mä kirjoitan hello. Hän siellä moikkailee. Mä laitan tänne, että hi. Moi. Minkä takia ajelet tolla tavalla? No, millä tavalla? En mä mun mielestä hirveästi rikkonut mitään, mutta laitetaan tänne näin, että mä etin niitä badgeja. Ja nyt ei saa mitään selvää. Mä laitan tänne, että mä oon pahoillani. Samoin. Okei, hänkin etsii niitä badgeja. Kysyin monta mulla on niitä. Mulla on niitä 4. 4 kappaletta löytyis. Okei, niin on hänelläkin. Okei. Jos haluat, voit seurata minua. Ja voidaan etsiä yhdessä niitä badgeja. Mä luulen, että mä menen ihan itsekseni nyt. Kiitos. Ihan ystävällistä kysyä kyllä, ja mikä on mielenkiintoisinta, että mä oon siviiliä, että tää on poliisi, mutta mä luulen, että mun on viisainta jatkaa yksin tästä näin, koska ne badget on eri paikoissa. Hän toivottaa hyvää iltaa tai yötä ja moi. Noni, etsintä jatkuu. Täällä asuinalueella vedellä ympyrää. Katsotaan, hei, tuolla on muuten badge. Se spavnas muuten justiin tuohon. Käydään hakemaan tämä. Kyllä tää niin pikkuhiljaa edistyy tästä näin. Mä yritän saada nämä kaikki. Eli tässä on palkintona siis 10 000, kun saat. Siinä on vielä. Okei, tää oli yllättävän helposti paikassa. Mä en olisi uskonut. Onkohan täälläkin bensan hinta noussut? En muista. Otetaan bensa. Okei, täällä on badge. Siinä. Ne oli tällaisessa vähän näkyvämmässä paikassa. Mikä on sille aika jees juttu. Napataan kyytiin. Hei, tuo näkyy badge. Se olikin hyvä siemmas.
Mun auto on ihan hirveän näköinen. Periaatteessa mä voisin spavnaa uudelleen ton auton, tai sitten mä voisin pestä sen, mutta peseminen maksaa 10 000, joten kannattaa harkita sitä kyllä tarkkaan. En mä niin välitä, että se on niin liikainen. Noniin. Great. Mut pysäytetään jälleen. Mikähän niinku oli ongelma? Mä en poistu tästä autosta. Mä kysyn vaan, että niin. Ja kuinka monta mun pysäyttämiseen tarvittiin? Ei tähän näin montaa tyyppiä tarvi. Okei. Kuka ei puhu mitään. Mä kysyn, että mikä hätänä? Ajelit tien ulkopuolella. Ai jaa. Ja sit se kirjoittaa mulle sakkolapun punasiipään ajelusta. Okei. Fine. Okei, antakaa mun hoidella tää, sanoo yksi. Ja mä tuun ulos täältä näin. Koska tää yksi kirjoitti, että nouse ylös. Hei. Mitä ihmettä? Ei mulle sun mitään asetta. Okei. Is woman. Nythän huomas, että mä oonkin nainen. Mitäs nyt tapahtuu? Ai jaa, nyt pitää seuraa. Tätähän mä odotinkin. Eikö? Badgen hankkiminen ei oo helppoa. Ois pitänyt mennä poliisitiimiin. Sanoiks mä sulle, että tuu ulos autosta? Ei se sanonut mitään. Mä tulin ihan ite. Okei. Tästä tulee mielenkiintoista. Nää vaikuttaa tosi holtittomilta nää tyypit, että Mä menen nyt istuu tähän. Se oli ilmeisesti tosi paha temppu mennä ohi ajelemaan tosta tiestä ja mennä punaisin päin. Tää tyyppi ampuu mua. Okei. Tää vaikuttaa hyvältä roolipeliltä. Mä laitan, että minkä takia sä ajelet, ammuskelet, piti sanoa. Nyt ne laittaa lisää mulle näitä sakkoja. Mä epäilen, että mä en saa vastausta tähän, minkä takia tää ammuskelee ja tää laittoi tän tötterö mun päähän. Aha, ja nyt se sytytti noikin tulee. Nää osaa tän homma. Onnittelut. Hyvää roolipelaamista. Okei, jatketaan matkaa. Ne sai varmaan itekin tarpeekseen. Mä lähden etsiin niitä badgeja, katsotaan löydäks mä lisää niitä. Tuo oli upea sessio. Okei, mä huomasin just, että mä oon nyt tässä ollut AFKilla. Mä tulin tähän takaisin tähän koneen ääreen ja kattokaas kuka se siellä on. Se on se samainen poliisi, joka mua ammuskeli tossa päin naamaan tuolla asemalla ja pitäisikö mun tehdä joku pieni temppu. Kattokaa, silloin toi sillä oli valmiina siellä se keltainen lappunen jo. Nyt se ei kyllä kirjoita sitä, mä lähden menemään tästä näin, sori nyt vaan. Okei. Mä ajattelin, että jos mä vaihtaisin autoa, niin siitä olisi ehkä apua tässä näin, mutta siitä huolimatta mut pysäytellään. Mun ajamisessahan ei ole mitään vikaa. Ei. Tää on eri henkilö. Okei. Katsotaas, mistä tällä hetkellä on kyse. Okei, siellä tervehditään. Mä vastaan tänne, että niin, moi. Mitä asia koskee? Okei, siellä pyydetään rekkarit ja ajolupa. Siitä löytyy. Nyt hän menee tsekkaamaan. Okei, voisikohan mä nyt mennä jo tästä näin? Okei, sä oot vapaa menemään, antaa takaisin ne kaikki jutut. Ja tää yksi poliisi on tässä näin tän kilven kanssa. Sheriffi. Kiitti! Okei. Toi ajovieto päälle. Okei. Mahtavaa. Eikä, nyt tää tuli tänne takaisin. Tää on tää samainen poliisi, joka oli siinä aikaisemmas. Nyt mä lähden menemään kyllä. Mä en enää tätä tilannetta jatka. Nyt mä lähden niitä badgeja etsimään. Tää yrittää pysäyttää mut. Yritän mennä ohi tästä näin. Ja tämä kanssa. Okei. Mä laitan tänne, että poliisi sanoi, että mä voin mennä. Ja nää vielä ampuu mua. Tän serverillä on parhaat poliisit ikinä.
mä lähden nyt menemään. Mä en tiedä, kenen puolella toi yksi poliisi oli, mutta sen kilven kanssa. Mutta nyt mun rupes säälittää, kun se osuu siihen. Mutta nyt mä lähden menemään. Mun on pakko lähteä etsiä niitä bad gay. Okei. Kolmas auto on varmasti parempi valinta, nimittäin mä joudun jälleen vaihtaa auton. Mua vaanitaan. Jahdataan. Tossa on bad gay. Mä haluun vaan etsiä näitä bad gay ja mitään muuta. Mun olisi pitänyt mennä poliisitiimiin periaatteessa, niin mä olisin varmaan paljon rauhallisemmin pystynyt tehdä tätä, mutta mikäs siinä, saadaan pientä lisämaustetta. Ja mitäs sieltä takaa tuleekaan? Okei. Sillä lailla. Okei. Tää on tää samainen poliisi, mikä oli silloin aikaisemminkin. Joka sanoi, että mä en ole saanut nousta siitä autosta. Niin. Aha, okei. Hän neuvoi, että pitäisi pysyä omalla puolella. Mä sanon, että okei, fine. Mä yritän tästä eteenpäin pysyä oikealla puolella tietä. Ehkä. Hei, täällä on viimeinen badge. Tämän pitäisi nyt olla se vika. Katsotaan. Tää on ollut tuskanen reissu. Siinä se on. 10 000 cashia ja siitä tulee myöskin rekisterikilpi palkinnoksi. Eli mä voin käydä nyt hakemassa itselleni uuden rekkarikilven. Mä käynkin heti muuten hakemassa sen. Ja mä en ota sitä tähän autoon, koska tää on aika kämänen tää auto. Mä otan vaikka sen siihen keltaiseen. Okei, mä menen nyt tänne tallille ja vaihdetaan tähän rekkari. Tai siis tää kilpi. Tosta, eli toi alin. Alin on nyt siis uusin Police Week 2022. Ja se ei maksa mitään, koska mä teen nyt ton badge-jutun. Okei. Ja nyt sitten viho viimeisenä, niin mä käyn vielä täällä poliisitiimillä. Mä käyn vaihtaa itteni poliisiksi, nimittäin mä näytän yhden jutun, mitä tänne on tullut uutta muuta. Valitettavasti mä en pysty sitä ihan oikeastaan näyttämään, koska mä en ole vielä niin pitkällä tässä pelissä, mutta mä voin jotenkin näyttää tästä valikosta. Mä voin hoi itteni svätiksi. Sillä ei ole nyt mitään väliä, mikä poliisi mä oon, mutta Mutta täällä on tällainen auto kuin 2021 Chevron Camion PPV. Niin jos oot major ränkillä tässä pelissä, niin sä voit saada itsellesi tuolta uuden auton. Ja mä en valitettavasti oo majori vielä, jotenka mä en sitä saa. Ja mä just tajusin, että kun kaikki poliisit ajelee tässä pelissä ihan miten sattuu, niin mä vaihoin itteni poliisiksi ja lähdin ajelemaan miten sattuu. Mä ajattelin, että tää on ihan niinku jees. Tää on tosi vapauttavaa. Voit ajella täällä ihan miten sattuu. Nyt ei kukaan ehkä pysäyttele mua tässä näin. Ja tää on tämmönen loppuhuipennus tälle mun badgeneet sinnälle ja nyt mä kuulen noin sireenit, jos on taustalla, mutta mä menen tekemään tämän mun vakiolopetuksen tänne. Ja tosiaan, tässä oli siis Police Week 2022. Kantsii käydä nopeasti tänään heti tekemässä tää näin, jos haluat vielä saada ton 10 000 sekä ton rekisterikilven ja ton uuden poliisiauton, jos sä oot majorina tässä pelissä tai ylempänä ränkissä. Nyt mä haluan toivottaa kaikille oikein ihanaa viikonloppua ja hei, tänne tuli tällainen kuin Complete an Objective to get paid. Sieltä tuli 10 000, eli onnistunut tää juttu. Ei muuta kuin moi moi!